Hola, meikäläisen nimi on Jontlox ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aina on Niko ja Santtu ja Skoumi on parhaita tubettajia. Joo, mä tykkään niiden videoista aika paljon, niiden Skoumin ja Niko ja Santtun videoista aika paljon. Niiden molemmia seurailen yhtä aikaa. Välillä Skoumi, välillä Niko ja Santtu, välillä jotain, riippuu päivistä, että kumpaa mä katson eniten mä välillä katson Niko ja Santtu, välillä katson Skoumia, että joo. Molemmat on yhtä hyviä tubettajia ja. Joo. Näin on. Skoumi is Skoumi the best ja Niko ja Santtu on kans best. Näin on. Joo. Täällä sitten vaan maata koko päivän. Paitsi että illalla ei. Silloin mennään kävelylle. Joo. Ajatellaan, että aina on sunnuntaipäivä. Viikonloppu on taas mennyt tosi nopeasti. En mä ymmärrä, että miksi se menee näin nopeasti. Näin on. Mutta joo. Se. Oli sitten moro. Tilaa kanavaa. Niin. Et missä on mitään.